Tervetuloa meidän fantastisen Pakupodin pariin. Ja autossa asuminen on kasvanut suosiotaan moninkertaisesti lähivuosien aikana ja erittäin hyvästä syystä. Parhaimpina päivinä tämä asumismuoto on seikkailullinen elämäntyyli ja sadepäivinä, kuten nyt, niin voi olla joskus jopa tylsää ja hieman ahdastakin. Tervetuloa täältä Ranskasta, keväistä Ranskasta. Alkaa kukat kukkimaan ja muuta, että tosi hieno meininki. Ollaan asuttu tässä autossa noin 7 vuotta ja ollaan tykätty tosi paljon. Ja me ollaan päädytty, että tämä on paras asumisratkaisu meille. Ja tämähän on meidän ainoa koti. Meillä ei ole Suomessakaan mitään toista asuntoa, että kesät, talvet asutaan tässä pyörien päällä. Ja suurin osa ajasta 7 vuodesta ollaan asuttu Suomessa ja nytten 2 vuotta ulkomailla. Joten kokemusta on kummastakin paikallaolosta ja matkustelusta. Molemmissa on omat hyvät puolensa ja huonot puolensa kyllä. Paikallaolo, se on kyllä mukavampaa kuin asunnossaolo. Siinä on vähän se asumisen ja matkustamisen välimuoto. Eikä viikonloppuisin pystyy menemään reissaamaan ja viikollakin se tuntuu vähän kuin reissulta, koska joka yö olet eri paikassa yötä ja taas menet seuraavana aamuna töihin. Siinä voi vähän niin kuin yhdistää molemmat puolet. Kuitenkin saat palkkaa ja tylsimmät sadekaudet hirveän loskan aikaan oot siellä työpaikalla. Ja sitten tietysti työpäivä kun on ohi, niin pääset sitten luontoon taas. Ja ainakin mitä me ollaan tehty tämä elämä, me ollaan tehty tämä elämä helpoksi ja samanlaiseksi kuin asunnossa. Eli me ei olla lähdetty sillä tavalla, että meillä ei ole pakussa suihkua, lämmitystä tai muuta, että olisi liian retkeilynomainen tapa, vaan tämä on meidän asumismuoto. Joo, ja se oli alusta alkaen selvää, että me halutaan tästä hyvin mukava, siis hyvin samanlainen kuin oikea asunto on, koska tämä on meille pitkäaikainen asumismuoto, että tämä on itse asiassa pisin paikka, missä me ollaan koskaan asuttu. Joo, meidän omissa asunnossakin me asuttiin vain 6 vuotta. Ja nyt ollaan pakussa asuttu 7 vuotta. 2015 syksyllä. Mistä tämä kaikki lähti? Me itse asiassa katsottiin aluksi Aasian matkoja ja suunniteltiin pitempiä Aasian reissuja. Joo. Sitten talven aikana, kun oltiin asunnossa, alettiin katsomaan YouTubesta. Me katsottiin niitä Tiny House-liikevideoita ja sitä kautta löydettiin sitten tämä pyörien päällä. Ja niissä kummassakin aika paljon samanlaisuuksia. Joo. Pieni asuintila, missä ei ole mitään ylimääräistä. Pakussa se ehkä se on, just kun ollaan tosiaan pyörien päällä, niin maisemat vaihtuu useammin. Joo. Ja just se, että ei kaikki tulo mene siihen asumiseen, vaan että sä oikeasti saat käyttää sun palkkatulot siihen vapaa-aikaan ja tehdä mitä lystää. Ja ehkä voit vaihtaa uraa sellaiseksi, mikä ei tuota niin paljon rahaa, mutta sitten sulle kuitenkin se ei haittaa, koska kaikki rahaa ei mene siihen vuokraan tai johonkin asuntolainan lyhentämiseen, kun asuminen on edullista, niin voit sitten vähän niin kuin elää semmoista omanlaista mielekkäämpää elämää tai tehdä vähemmän työtunteja. Kyllä kauhistaisi maksaa 900 tai 700 € vuokraa joka kuukausi niin asunnosta tai asunnon vastikkeita tai korkoja. Se tuntuu niin vieraalta nyt ja se varmaan kuulostaa aika semmoiselta röyhkeältä, mutta se tuntuu tosi kaukaiselta ajatukselta ja vaatisi niin paljon jotain kauheata tapahtuvan, että me muutettaisiin takaisin. Koska tämä asumismuoto tuntuu niin normaalilta. Kyllä. Tämä ei ole millään tavalla meille tavallaan enää niinku ehkä sellainen pikkuinen seikkailun juttu on ehkä hävinnyt ja tässä tulee ehkä enemmän arkea ja täysin normaalia olla Ranskassa pakussa. Tässä melkein 1000-vuotisen linnan pihalla, niin kuin nytkin ollaan. Tämä on niin kuin ihan normaalia meille. Ja jos me halutaan lähteä vaeltamaan, niin me ei lähdetä sitten Nuuksioon, vaan mennään Alpeille. Joo. Eli vapaus on se, mikä itse asiassa meitä hakin tähän. Se on ihan totta. Ja jos mietitään meidän vanhaa elämää ennen kuin me asuttiin tässä retkeilyautossa, niin me oltiin sellaisia 30-vuotiaita. Molemmilla oli aika hyvät työpaikat, eli tämmöiset vakituiset työt. Päivät oltiin töissä.
Siinä lyhenneltiin asuntolainaa. Sitten kaikki vapaa-aika oikeastaan oltiinkin luonnossa. Et viikonloppuisin just oltiin luonnonpuistossa Nuuksiossa lähinnä ja sitten lähiluonnossa töitten jälkeen, niin silleen koen, että oli hirveän luonnollinen siirtymä tähän autoon. Että mikään ei sinänsä muuttunut muuta kuin se, että me lakattiin maksamasta sitä pääkaupunkiseudun kallista asuntolisää ja muutettiin tähän meidän peltipurkkiin. Ja me voidaan olla koko ajan luonnossa, jos me näin halutaan. Ja me ollaan oltu minimalisteja ja tavallaan se transaktio sitä asunnosta niin pakuun oli tosi helppo. Meillä ei ollut paljon tavaraa. Me myytiin me kaikki tavarat Facebookin kirpparilla parissa kuukaudessa ja meille jäi yksi lavallinen tavaraa, muun muassa yksi meidän rakas pöytä ja penkit, mutta me sitten myytiin vuoden jälkeen ne pois, kun huomattiin, että ei enää asuntoa muuttaa. Kyllä, että tämä on pidempiaikainen juttu ja se on itse asiassa aika periaatteessa kiva juttu, että se tapahtuu niin nopeasti, että meille ei ehtinyt tulla semmoisia, että mitä me ollaan tekemässä vai tuliko sulle koskaan? Ei tullut mitään. Joo. Ja jos miettii tavallaan sitä päätöksestä ja se mikä oli vaikein askel tässä koko hommassa oli se päätös, että nyt muutetaan. Niin siitä 4 kuukautta niin meidän kaikki tavarat oli myyty ja meidän asunto oli myyty ja me muuttiin pakuun. Kyllä. Me saatiin tämä pakuun, me tilattiin tämä joulukuussa Saksasta ja se tuli tammikuussa Suomeen ja toukokuun eka päivä muistaakseni meillä oli asunto myyty. Eikä siinä ei kauhean pitkään mennyt lopulta, kun se päätös oli tehty. Joo. Ja ihan missä vaiheessa olisi voinut, että painaa stoppia ja sanoa, että perutaan koko juttu, mutta ei kummallekaan tullut tosiaan semmoinen fiilis kertaakaan. Ja jos miettii tätä niin elämänmuotoa, niin tämähän ei ole lopullista. Mikään tällainen asia ei ole lopullista. Meillä on vaan tähkeä kaikki meidän mahdollinen mammona pakussa, mutta minä tahansa päivänä me voidaan myydä paku, vuokrata asunto, mennä Helsinkiin, hakea työpaikkoja ja me ollaan samassa tilanteessa kuin aikaisemmin. Aivan, eli tämä ei niinku pilaa mitään niin sanotusti. Että musta tuntuu, että hirveästi ihmiset kokee tämmöisen ratkaisun jotenkin ihan turhaa liian hurjaksi tai ekstremeksi, vaikka tämähän ei ole mitään muuta kuin tämä on vaan vaihtoehtoinen asumismuoto. Ja takaisin pääsee aina ja mikään ei ole peruuttamatonta. Ja takaisin pääsee helposti tavallaan. Ja siinä on varmaan myöskin taustalla se, että ihmiset ehkä miettii, että sit on niinku epäonnistuu, pelkää epäonnistumista. Että mä en onnistunutkaan. Tai mitä mä sanon muille, kun ne sanoo, että eikö se oikein onnistunutkaan se autossa asuminen. Mitä väliä? Mitä väliä? Se oli mukavaa. Sait kokea hienoja mukavuuksia tai sitten epämukavuuksia, mikä ikinä tuli vastaan. Opit itsestäsi varmasti paljon lisää ja muutenkin ehkä sitten, kun tosiaan tavaralla ei ole niin paljon paikkaa tämmöisessä pienessä tilassa, niin ehkä sitten karsit niitä epäolennaisia tavaroita ja huomasit, että pärjäät vähemmällä ja silloinhan sä oot saanut tosi paljon niin kuin työkaluja siihen uuteen elämään. Että toivon mukaan nyt sitten palaa sitten rojujen keskelle ja ala keräämään niitä. Joo, 2015. Ehkä silloin vielä vanlife ei ollut niin kova trendi kuin nykyään. Oli kyllä ihmisiä, ketkä jako elämäänsä pakussa. Jonkin verran, mutta ei paljon, mutta enemmän olisi ollut Yhdysvaltain puolella. Joo, me ei esimerkiksi löydetty yhtään niin kuin eurooppalaista, varsinkaan pariskuntaa, joka sosiaalisessa mediassa kertoisi asumisesta autostaan. Ja tosiaan nämä yhdysvaltalaiset miehet lähinnä asuivat vähän tämmöisissä vanhemmissa motorhomeissa ja välillä tuntuu, että heillä oli kauheasti semmoisia vaikeuksia niissä asuntoautoissa ja etsii yöpaikkaa ja poliisi häätää ja vähän, vaikka meidät kiehtoi se elämäntyyli ihan hirveästi, niin kyllä vähän tuli semmoinen pelottava ajatus, että onko se noin vaikeeta. Ja sitten kun me itse koettiin sen ja muutettiin autoon, niin meillä ei ollut minkäännäköisiä tämmöisiä ongelmia. Ei missään, ei milloinkaan. Joo. Siis ongelmia löytää yöpymispaikka autolle. Se on yhtä vaikeaa kuin etsiä parkkipaikkaa autolle. Kyllä. Ainut mikä ongelma on se, että onko se tarpeeksi kaunis ja mä hyväksyn sen. Kyllä. Koska mä haluan aina kauniit näkymät ympärille, jotta voi katsoa tästä näin. Se on ihan totta. Meillä on joskus vähän, kun mä alan olen jo väsynyt ja sitten Joni haluaa etsiä sen joka yö semmoisen oikein eeppisen paikan, mikä on tosi hieno juttu sitten seuraavana aamuna avata ikkunat tuolla omassa sängyssä ja huomata kauniit maisemat. Ja sitten mä oon tosi kiitollinen Jonille, että onneksi me ajettiin tänne kivaa paikkaa, eikä vaan jääty johonkin rekka-aseman pihaan. Tosiaan Eurooppa, Suomi etenkin ja Pohjoismaat on erittäin helppoja. Myöskään ei mitään sellaisia lakeja ole, mitkä kieltäisi tämän kokonaan. On totta kai rajoittavia. Esimerkiksi Portugalissa et saa kansallispuistoissa wildcamperä.
Ja et saa myöskään olla yli 48 tuntia paikallaan. Mikä on mielestäni ihan hyvä juttu, että porukkaa ei leiriydy sitten kaikki ne tavaroineen ympäristöinen sinne. Niin. Se pysyy liikkuvana ja sitten hienoimmilla paikoilla on vapaa tilaa sitten seuraavakin tulla nauttimaan siitä, niin se on oikein hyvä järjestely. Joo, ja sitten muissa maissa niin kyllä totta kai Kroatia on varmaan yksi tiukimmista, mutta se on tiukin ainoastaan kesäaikaan, loma-aikaan. Ja on Itävaltaa ynnä muuta, millä on myöskin lakeja, mutta ei me olla ikinä tavallaan löydetty mitään sellaista ongelmaa. Me käydään leirintäalueella kerran vuodessa, jos sitäkään. Niin. Et me etsitään kyllä kaikki yöpymispaikat luonnosta ja me viihdytään luonnon lähellä ja me ollaan varusteltu tämä meidän retkeilyauto niin hyvin, että meillä on isot akut täällä ja paljon aurinkopaneeleita, että kyllä me pärjätään täällä ihan omavaraisesti. Joo, sähköä ei ole ostettu 7 vuoteen. Vettä ollaan ostettu pari kertaa. Kerran oltiin kipeänä ja yhden kerran vaan jaksottu lähteä hakemaan vettä. Laiskuus iski. Joten me ei olla maksettu vedessäkään ollenkaan. Se on hienoa. Ei tule sähkölaskua, eikä tule vesilaskua, eikä tule viemärilaskua. Et se vaatii tietenkin vähän tämmöiset alkeellisemmat olot, mutta todellisuudessa ne ei ole alkeelliset. Et meillä on juoksuva vesi, vessa, suihku, lämmitys. Meidän täytyy vaan miettiä, että mihin me käydään niin kuin tyhjentämässä nämä asianmukaiseen paikkaan. Ja vaatii vähän suunnittelua sit reitiltä, että mistä käydään hakemassa vettä. Mutta Eurooppa on täynnä ilmaisia vesipisteitä. Eurooppalainen vesi on tosi hyvä laatusta ja juomakelpoista, niin me ei olla vettä ostettu. Ja vuoristoissa on aina kun tulee vastaan, jos on lähde, niin ostaa aina. Niin. Ja varmaan noin täällä Länsi-Euroopassa ehkä noin 1/4 meidän juomavedestä on lähdevettä ja Itä-Euroopassa noin 70%. Siellä lähteitä joka puolella, joten aina saa lähdevettä, mikä on mahtavaa. Kyllä, ja se on hyvän makusta. Mennäänkö vielä alkujuurille, että silloin kun me saatiin tämä koko idea muuttaa tähän retkeilyautoon ja ei kauheasti ollut sitten tommosia esimerkkejä ja meillä kummallakaan ei ole minkäännäköistä karavaanitaustaa, me ei olla ikinä oltu matkailuvaunuissa ja autoissa ja me vähän luultiin, että nämä autot olisi hieman, tai minä ainakin luulin, edullisimpia, mitä nämä onkaan. Ja jotenkin kuvittelin, että me vaadittaisiin paljon isompi asuintila. Koska aluksi me mentiin näihin asuntoautoliikkeisiin ja katsottiin siellä paljon isompia autoja. 7-8 metrin isoja asuntoautoja. Muun muassa sellaisia integroituja, mitkä on sellaisia tosi isoja. Mutta lopulta sitten päädyttiin, että tämä 6 metrin Fiat Ducato on täydellinen. Ihan pakunkuoren tehty. Lopulta, missä me hankittiin, oli tosiaan Saksasta. Meillä oli siellä, kaattiin mobile.de-sivustolta pakuja ja asuntoautoja. Ja sitten valittiin vaan meille sopiva ja agentti kävi itse asiassa katsomassa se auton koeajamassa, tsekkasi kaikki, kävi katsasamalla myöskin tsekkauttamassa sen, lähetti meille kuvia, mielipiteitä ja se sama agentti ajoi sen auton Suomeen. Me käytiin hakemassa se Vuosaaren satamasta. Kyllä, ja sitten muutettiin siihen. Oli kyllä jännittävää aikaa, mutta että mahtava valikoima tosiaan Saksan puolella on näistä autoista. Että tämäkin oli tosi edullinen ja hyvin vähän ajettu. Eikä alkuperäinen hinta oli 57 000 tälle autolle. Ja tämä oli vuosi ja 3 kuukautta vanha ja 18 000 kilometriä ajettu. Ja maksettiin tässä 42 000 euroa. Se on hirveän iso summa, mutta jos ajattelet, että meitä on 2 ja se on niin kuin asunnosta vaan 20 tonnia, niin se on aika vähän. Ja mitä me ajatellaan nyt, kun on asuttu näin monta vuotta tässä, että jos me oltaisiin maksettu sitä Helsingin vuokratason vuokraa pienestä yksiöstäkin, niin kyllä me ollaan tienattu tämä auton hinta kyllä moninkertaisesti takaisin. Kyllä. Ja me mietittiin myöskin pakun rakentamista itse alusta saakka, mutta taas tavallaan varmaan siinä vaiheessa oli myöskin se fiilis, että halusi muuttaa siihen pakuun melkein niin kuin heti. Ja se rakentaminen kunnolla, jos haluaa kaikki lämmittimet ja näin, niin siinä se varmasti vie aikaa sen 9 kuukautta helposti. Kyllä. Ja meillä ei ole mitään tilaa, missä me voisi rakentaa sitä. Meillä ei ole työkaluja. Taitoja kyllä löytyykin, siis rempata me osataan. Ollaan rempattu meidän omissa asuntolattiassa kattoa, mutta tilaa ei ollut. Joten sitten kun huomattiin, että Saksassa sai näin halvalla asuntoautoja ja retkeilyautoja valmiina, niin päätettiin, että lähdetään sillä. Ja ollaan ollut tyytyväisiä. Ei ole kaikki tavallaan ne, mitä pelättiin, että on huonolaatuisia tuotteita tai käytetään huonolaatuisia juttuja auton sisällä. Kaikki on ollut ihan täysin
turhaa, se on Kyllä. pelko. Kaikki on pelittänyt. Meillä on hajonnut vaan yhden kerran pumppu ja yksi hana. Ja sekin, kun se on muovinen, niin vahingossa siihen sitten nojaa sen se hajos. Niin, eli ei normaalissa käytössä. Ja näähän ei ole tarkoitettu ja rakennettu mitenkään kokoaikaiseen asumiseen. Ja me ollaan oltu -20 ja +40 ja säätilat vaihtelee ja me asutaan täällä niin kuin jatkuvasti. Niin siihen nähden nämä on, niin kuin, kyllä mä voisin sanoa, että tämä näyttää aika pränältä vieläkin. Joten ei ole ollut minkäänlaisia niin pahoja mieliä siitä, että ei rakennettu itse. Ei todellakaan. Ja just se, kun me haluttiin kaikki kaasusysteemit, kaasujääkaapit ja kaasulämmitykset, sun muut, ne on aika kalliita ja sitten tarvitsee kaasuasentajan. Ja ehkä se elämänvaihe, kun me haluttiin vaan äkkiä tien päälle, eikä ruveta sitten rakentamaan mitään. Tehdas on kumminkin miettinyt kaikki asiat niin tarkkaan. Kaikki toiset kulmat, mitä tuolla on, siellä ei ole yhtään sitä ylimääräistä tilaa tai että se on just kaikki kaapit avautuu ja muuta. Siinä on niin paljon asioita, mitä joutuu ottaa huomioon, jos rakentaa. Ja lopulta, jos haluat kaikki nämä toiminnot, mitä meillä tässä on, ja uudehkon auton, niin me saatiin sen verran halvalla tämä auto, että mä sanoisin, että joku 5 tonnia, ei sitäkään olisi säästänyt, kun olisi rakentanut itse. Asuntoautot tehdasvalmistajilla, niillä on vuosikymmenien kokemus kaikesta ilmanvaihdosta ja eristyksistä ja muuta, että ei tule kondensaatiota tai mitään Kyllä. noita ongelmia. Meillä ei ollut mitään ongelmia. Me ollaan tosiaan 4 talvea Suomessa asuttu autossa ympäri vuoden ja ei mitään ongelmia. ei ikinä mitään kosteuskerääntymiä tai hometta. Tai... Ja mikä on ollut tosi hyvä, koska se on myöskin alentanut meidän elämisen kustannuksia, että me ei olisi tarvinnut kauheasti huolta, että nyt totta kai about rallaa samat kustannukset kuin millä tahansa autolla. Jos haluaa laskea paljon maksaa pakussa eläminen auton osalta, niin normaali henkilöauto, se on aika hyvä sain lähtökohta. Kyllä. Eihän siinä ole sitten pakollinen on autovakuutus. Ei tarvitse ostaa edes sitä kattavaa kaskoa. Pystyt itse vaikuttamaan siihen, kuinka paljon esimerkiksi ajat, että paljon menee dieseliä ja sitten huollot, kun ajallaan hoitaa, niin ei tule sitten yllätyksiä. Totta kai tämä on dieselin vero ja sitten ajoneuvon vero tai käyttövoiman vero. Ja on nimeltään vuosittainen vero, mitä täytyy maksamaan. Joo. Mutta meillä oli auto, kun me asuttiin asunnossa ja käynnissä me ei olisi voitu kyllä luopua autosta, joten se on +/- vanhaan verrattuna kustannuksista. Joo. Ja mitä me tämän kysytään, että mitkä on huonoja puolia? No niin, ihan aika vaikea vasta, mutta käydään aluksi hyvät puolet. Mikäs on Joni? Hyvät puolet tässä asumismuodossa ja elämäntyylissä. Mä sanoisin, että tämä on enemmän elämäntyyli kuin asumismuoto. Kyllä se on siinä välissä, mutta enemmän elämäntyyli. Mutta mä uskon, että mulla on se, että paikka vaihtuu. Pikkusen ADHD-persona kun olen, niin se hyvin se tavallaan antaa mulle sitten impulssia nämä paikanvaihdot aina kun mennään uuteen paikkaan. Se on kyllä totta. Ei tarvitse edes kauheasti muuta. Kun näkee uuden maiseman ikkunasta, niin se on... Ja etenkin kun oltiin Helsingissä, niin meillä oli noin 25 vakiopaikkaa, missä me oltiin yötä. Kummatkin oltiin siis Helsingissä töissä ja aina iltaisen mentiin aina uuteen paikkaan. 25 eri paikkaa, kun aina vaihtui maisema ulkopuolella, niin olisi piristävää. Ja uusi paikka, mihin vie koirat ulos ja muuta, niin onhan mukavaa. Joo. Mä tykkään tämmöisestä simppelistä elämästä, mikä tämä retkeilyautossa asuminen mahdollistaa, ja siinä liittyy myös tämmöinen omavaraisuuden konsepti. Eli me kerätään meidän käyttövedet jostain kaivosta tai lähteestä. Sitten me kerätään polttopuita metsästä, lämmitetään meidän pikkutakala-autoa. Kaikki tämmöinen, niin kun, se tuo tosi hyvän olon, että sä joudut itse näkemään siinä pikkusen vaivaa, kun se sähkö ei tule seinästä automaattisesti. Tai lämpö ei vaan ilmesty painamalla nappia. Itse asiassa ilmestyy sekin, kun meillä on tämä termostaatti truva. Meidän täytyy sitten kaasua käydä ostamassa aina välillä. Mutta tämmöiset simppelit jutut, musta se on tosi... Muakin aina on siis kiinnostunut, mä oon asunut maaseudulla ja omavaraisuus ja muuta on kiinnostunut aina. Ja nyt kun tavallaan tää oli saanut heittäytyminen omavaraisuuteen vähän niin kuin ennakkoon, niin totta kai otetaan vastaan. Kyllä. Ja jotenkin hyvä fiilis, että huomaa, että pärjää. Ja siitä tulee semmoinen
No kun hoitaa näitä rutiineja, tyhjentelee tankkeja ja täyttelee vesitankkeja ja no ihan vaikka pesulassa käynti tai jos haluaa nyrkkipyykillä pestä vaatteet, niin se tuo semmoista tiettyä elämän iloa ja sisältöä sun päivään, niin mä tykkään tommosesta asiasta. Ja pyykit tosiaan pessään omavaraisissa pesuloissa kuin itsepalvelupesuloissa. Niitä löytyy Suomestakin nykyään melkein jokaista isosta kaupungista ja ympäri Eurooppaa, joten me ei missään vaiheessa ole mietitty, jos mitään tavallaan pesukonetta auton ostaa. Pulsaattoreita tai jotain. Ja ehkä se pesukaan ei olisi paha juttu, mutta se, että kun sä liikut joka päivä, niin mihin sitten niitä märkiä lakanoita ripustelet. Ja sitten kun oot laittanut ne tonne johonkin kuusen oksalle, niin sitten alkaa sataa vettä ja näin. Niin ei ole ehkä meille vaihtoehto sitten toi tommonen käsipesu. Ja siinä on varmaan sellaiset hyvät puolet. Ja onhan tämä elämyksellistä. Kyllä. Elämä kokonaisuudessaan. Me ollaan tällä hetkellä tosiaan Ranskassa, Ranskan maaseella, Dordogne maakunnassa. Tämä on vähiten asuttu alue kuin Ranskassa ja tämä tuntuu kodilta. Kyllä. Niin tavallaan pääsee aina tavallaan paikalliseen meininkiin mukaan. Kyllä. Tuntuu hyvältä. Joo. Ja sitten mä haluaisin vielä tätä minimalismipointtia tuoda tässä esille, että miten vähän ihminen tarvitsee kuitenkin lopulta tavaroita, niin se on kiva huomata. Että joo, se tarkoittaa sit sitä, että on aika usein samat vaatteet päällä koko aika. Ja on vaan yhdet kahvikupit sun muut, mutta se taas tietty tuo semmoista toisenlaista turvaa, kun sulla ei ole sitä kauheata krääsävuorta ympärillä. Niin tämä retkeilyautossa asuminen on mahdollistanut myös sen. Tämä on vaan kaikki tarvittavaa, tuntuu niin vapaalta, kun voidaan oikeasti vaan ajaa minne lyhtää. Ja huonoja puolia, se on aina ensimmäinen, mikä kysytään, että mitä huonoja puolia siinä on. Niin meillä on rutiineja, mutta meillä tavallaan ei ole sellaisia vakiintuneita rutiineja. Eikä kun olet asunnossa, niin sulla on ne rutiinit, sä menet kotiin, sä laitat sen kännykässä samalle pöydälle ja sitten menet teet tätä ja käyt koiran kanssa saman lenkin heittämässä. Meilläkin on rutiineja, me tullaan tänne, meidän pitää tankata vettä, tankata kaasua, pitää katsoa, että vessa ei tulvi ja muuta. Mutta taas tavallaan ne ei ole rutiineja, kun ne tehdään aina eri paikassa. Se on ihan totta. Eikä siinä on se kaksi puolta. Ei rutiineja, mutta tavallaan on rutiineja. Mutta toisaalta sitä rutiiniakin syö se tietty yllätyksellisyys ja seikkailu. Et koska sää vaikuttaa. Sitten jos olet ajatellut, että me ajetaankin johon ja sitten siellä onkin tie poikki, ei me voidakaan ajaa tonne yöksi, mennäänkin johonkin muualle ja sitten me ehkä tavataankin joku kiva tyyppi ja sitten me mennään heidän kanssaan jonnekin. Ja siinä niin on koko aika tämmöisiä, ehkä mulla ei välillä epämukavuus alueelta lujasti poistumisia, mutta et se tuo sitä, mikä rikkoo sitä rutiinia. Mutta se myös toisaalta estää kaikkea tämmöistä masennusta ja tylsyyttä. Onhan se jännittävää. Voit koittaa vaikka ensi kerran menet uuteen kaupunkiin, missä et ole ikinä käynyt ja etsi vesipiste, missä voit ottaa 110 litraa vettä. Sitä me tehdään noin 6-7 päivän välein. Kyllä. Ja me käytetään jotain tämmöisiä appeja apuna, mutta me ollaan lähes 600 eri vesipistettä myös lisätty esimerkiksi Maps.me avoimen karttasovelluksen, että jatkossa muutkin löytää niitä. Tämmöinen tietty yhteisöllisyys ja avoin data on aivan ihanaa myös huomata, kun elää tällaista elämäntyyliä. Yksi huono puoli, se ei ole tämä pieni tila, mutta sanoisin, että huono sää vaikuttaa ihan eri tavalla omaan mielialaan. Varsinkin jos se jatkuu päivä- tai viikkokausia. Et asunnossa sitä ei oikeastaan edes huomaa. Ehkä kävelet siellä, että voi ei nyt räntää ja pitää laittaa vähän nuttua tiukemmalle, mutta autossa se sitten... Niin kuin on sanonta Pakua ja sanoo, että all world is your backyard, niin kaikki maailma on meidän takapiha, niin kyllä se tavallaan, jos takapiha on mudassa ja vellissä ja sataa vettä, niin kyllä se tuntuu pahalta. Ja tavallaan aina tämmöinen luonto meidän ympärillä on tavallaan meidän olohuoneen jatke. Kyllä. Ja sen huomaa siis ihan sitten, kun kesäkuumalla täytyy nukkua ikkunat auki. Meillä on tietysti ötökkäverhot, niin ne ei pääse sitten tänne luojan kiitos tekemään pesää, mutta kuulet kaikki linnut ja kaikki luonnon äänet. Tai sitten sama juttu, jos sä oot jossain kadun varrella yötä, mitä me tosi harvoin ollaan, niin sä elät siellä niin kuin kadulla. Sä kuulet ihan joka ikiset askeleet, puheet, tai joku kävelee vierestä ja sanoo, että Finlandeese. Niin, koputtelee oveen ja kaikkea tällaista. Että sä oot vaan niin kuin altistunut sille hirveän paljon enemmän. Se on huono puoli, mutta se tavallaan... Kyllä sä oot enemmän niin kuin läsnä siellä.
Mutta sitten mä voisin myös sanoa yhten huonon puolena, mitä itse en ole kauheasti kokenut, mutta et moni, mikä on pidempää tien päällä, mitä ollaan tavattu, he kokee ehkä tämmöistä koti-ikävää ja sitten ehkä semmoista tiettyä irtolaisuuden tunnetta, että sä oot niinku yhteiskunnasta vähän niinku irti, kun sä asut siinä autossa. Tosiaan me ei tavallaan olla yhteiskunnassa irti, mutta me ollaan vähän siihen rajamailla, että siis kaikissa rekistereissä ja muissa niin me ollaan vailla vakinaista asuntoa. Tilastollisesti me ollaan siis asunnottomia, eli me liataan nyt tätä tilastoa siellä sitten 2 henkilön voimin. Et meillä ei ole asuntoa, mutta onhan meillä Herra Jumala koti. Tämä on aivan ihana koti. Mutta se on totta, että myöskin se, että me ollaan aina uudessa paikassa. Me ollaan uudessa aina siis ympäristössä. Me ollaan uusien ihmisten ympäröimänä. Ihmisillä on tarve kuulua johonkin joukkoon. Niin tavallaan meille ei tule ikinä, että vaikka me tavataan ystävällisiä paikallisia ihmisiä tai jaetaan iloja ja suruja, mutta ei se tavallaan ole sitä kuulumista siihen joukkoon. Kyllä se vie pitemmän aikaa. Kyllä. Vaatii yhteisen historian ja yhteiset kaikki. Että se ei vaan tuu silleen sormia napsauttamalla, että sä vietät siellä jonkin aikaa. Kyllä, vaikka vietät pidempää aikaa. Me oltiin Espanjassa vuosi tai puolitoista, niin kyllä sillä edelleenkin tuntui vähän sen ulkopuolisena. Ja me oltiin itse asiassa house-sittaamassakin 4 kuukautta pienessä Espanjassa kylässä. Niin vaikka tiesi ja tunsi kaikki naapurit siitä, niin siltikin tunsi itsensä niin ulkopuoliseksi. Kyllä. Eikä kuulunut siihen joukkoon. Osaksi sitä taitaa olla myös se, että on ulkomaalainen eikä kielitaitokaan ole ihan niin hyvä, mutta siis ihan yleis se, että kun tulee ulkopuolelta pieneen suljettuun yhteisöön, niin ei se ole aina niin kauhean helppoa. Mutta toisaalta ei ole kauheasti ollut semmoista tarvettakaan ollut lähestyä ihan jokaista vastaan tulevaa. Onneksi että aika on introvertteja, viihdytään kyllä kahdestaakin, mikä on varmaan ollut aika tärkeä homma siinä, että me ollaan viihdytty tässä. Mutta siinä on ehkä ne huonot puolet sitten tästä elämäntyylistä. Mä voisin kyllä yhden vielä sanoa, mitä mä keksin koko aika näitä huonoja. Niin semmoinen, mä kutsun sitä van-paranoiaksi. Eli kun me omistetaan niin vähän ja kaikki meidän tärkeät asiat on täällä autossa, mikä ei ole siis kallista materiaa, vaan periaatteessa tämä auto, koti on mulle hirveän tärkeä. Että me ollaan joka kerta eri paikoissa, me ei tiedetä, että onko se huono paikka tai hyvä paikka tai rikollinen. Niin joka kerta, kun me jätetään auto johonkin ja poistutaan itse autosta vaikka vaeltamaan tai johonkin, mulla on vähän semmoinen aina takaraivossa pieni, että toivottavasti auto on kunnossa ja toivottavasti kukaan ei ole varastanut sitä. Että se ei estä mua ikinä lähtemästä autosta pois, mutta se on täällä takana kuitenkin. Semmoinen pieni pelko. Mutta toisaalta mulla ei koskaan ole minkäännäköistä pelkotilaa, kun me nukutaan autossa jossain vähän hämärässäkin paikassa tai näin. Sitten semmoinen taas ei pelota ollenkaan. Ja kyllä tässä tavallaan muutaman viikon jälkeen se kaikki toinen pelko noista, siis mun mielestä noista nukkumispaikoista hävisi kokonaan. Varmaan niin eka viikko tai 2. Silloin ennakkoon me pelättiin, että on hirveän pelottavia paikkoja. Ja paikkoja, mitä me ei tunneta. Uusia maita, uusia ihmisiä, uusia kulttuureita. Mutta lopulta se oli se 2 viikkoa Suomessa oltiin, niin huomattiin, että eihän tässä ole mitään. Se oli ehkä enemmän sitä, että kun huomasit, että oikeasti ketään ei kiinnosta, että sä asut siellä autossa. Kukaan ei tule koputtelemaan, sanoo, että lähtekää pois tai kuka soita poliisia tai jotain tämmöisiä ihmeellisiä mielikuvia. Mun mielestä nämä tulee ehkä sieltä Amerikasta, kun siellä on se häivepaku, stealth-kulttuuri. Eli sun täytyy olla semmoinen tosi piilotella sun autossa sun muuta. Ja me ei olla koskaan lähdetty sille linjalle. Meillä on tosiaan isot ikkunat, pidetään valoja päälle. Me avoimesti ollaan kerrottu, että me asutaan tässä autossa ja me iloitaan tätä elämäntapaa. Mutta onhan se totta, että huoli on sellainen, mikä kantaa. Eikä siinä on vaiheessa, kun ennakkoon huolehtii asioista ja näistä, niin ei tarvitse pelätä missään niin paikoissa, missä on yötä. No ehkä siinä oli viimeinkin ne huonot. Nyt en keksi enää. Joo, siinä taisi tulla oikeastaan. Mutta siis noikin on siis semmoisia ihan pikkusia juttuja, että ei ne mitenkään estä mua tässä asumassa. Mä keksin esimerkiksi heti asunnosta jonkun huonon puolen. Se, että miten paljon siellä on eri väliovia ja pitää avata jotain kahvoja. Ja sen mä huomasin jälkikäteen, että se oli tosi ärsyttävää. Virallinen elämä. Mitä viranomaiset miettii? Saako autossa asua? Mihin meidän postit tulee? Tuleeko meille postia? Miten byrokratia? Miten armeija? Kaikki. Käydään ne läpi.
lyhyesti sanottuna monethan kyselee, että onko tuo ihan laillista, mitä te teette ja saako autossa asua, niin totta kai saa. Sä saat asua vaikka veneen alla, jos sä itse haluat. Tai siellä kesämökilläs. Kyllä. Mutta sä et saa sinne kirjoja, eikä sä et ole tavallaan virallisesti sä et asu. Eli kirjoissa sä et asu siellä. Kyllä. Jokainen saa viettää aikaansa niin pitkään kuin haluaa pakussaan tai kesämökillään. Se on ihan täysin laillista. Me ollaan tosiaan, mitä aikaisemmin käytiinkin, me ollaan vailla vakinaista asuntoa. Meillä ei ollut 6 vuoteen mitään postilaatikkoa, eikä ei ollut postiosoitetta, se oli vaan viiva siellä, mikä aiheutti ehkä välillä byrokratian rattaissa vähän niin kuin ongelmia. Esimerkiksi jos jätät laittamatta osoitteen jossain formissa, niin Eihän se hyväksy ei se hyväksy sitä, että siinä ei ole mitään. Se laittaa vaikka siihen viiva, niin sitten se alkaa hyväksymään sen. Ja monessa paikassa kyllä se oli tavallaan sellainen vastapuoli, kun miten niin, sulla ei ole osoitetta. Ja sitten he on heti, että no, voit sä kertoa jonkun osoitteen. Tai... Mutta lopulta kaikki meni ihan hyvin. Suosittelen, jos lähet tähän näin osoitteettomuuteen, niin hoidat sun vakuutusasiat ja pankkiasiat Kyllä. kuntoon ennen. Se on mahdollista hoitaa ne. Tuskallisempaa se tulee olemaan ja vaikeampaa. Ja joudut ehkä keskustelemaan hyvin kattavasti ja syvällisesti pankkivirkailijoiden kanssa, jopa juttelemaan asianajajien kanssa, laittamaan heille sähköpostia. Näin on käynyt minulle muun muassa yhden pankin kanssa, kun keskustelin osoitteettomuudestani ja rahastosijoituksistani. Mutta kaikki on mennyt kumminkin lopulta hyvin. Meillä on vakuutus autossa se tullaan nyt kilpailuttamaan varmaan ensi kesän aikana. Me kysyttiin, miten se onnistuu. Pitää soittamalla hakea tarjous. Ehkä joutuu maksamaan vuoden ennakkoon, mutta ei haittaa. Pankkiasiat. Meillä on vanha pankki, missä me ollaan aina oltu. Ekat 2 vuotta meillä oli posterestante. Posterestante oli auki vain virka-aikana ja kuka on töissä virka-aikana? Minä. Se on kohdistettu selkeästi asunnottomille ja työttömille, joilla on aikaa käydä hakemassa postit päivän aikana, mutta ei sellaiselle, joka tekee koko aika työtä ja asuu autossa. Niin, mutta joka viikko kävimme hakemassa ne postit sieltä, kun se oli viikon verran, ne säilyttyvät siinä kyseisessä postissa posteja. 2 vuoden jälkeen huomattiin, että tässä on mitään järkeä, koska me ei saada postia mitään. Sieltä tulee jotain osuuspankin äänestyslipukkeita, verolipukkeita, mikä tulee muutenkin tuonne vero.fi sähköisesti. Me ei tule mitään nykyään postissa. Ja jos tulee, niin ne on jotain mainoksia tai vastaavia. Joo, eli me ei tarviteta osoitetta. Kyllä. Me ollaan pärjätty ihan hyvin. Ää, Suositellaan, että jos on mahdollista laittaa sukulaisen tai vaikka vanhempien luokse, niin se helpottaa kyllä tosi paljon, mutta me ollaan myös ajateltu sitä, että jos vakuutusyhtiölle ilmoittaa virheellisen osoitteen, niin voiko siinä olla kyse vakuutuspetoksesta? Me ollaan sanoneet suoraan vaan, että meillä ei ole osoitetta. Me olemme ihan täysin rehellisiä ja täysin laillista ollut vuodesta 1981 saakka olla osoitteeton. Kyllä, silloin kumottiin tämä irtolaislaki ja joskus kuulee virheellisesti vielä sanottavan sitä. Semmoinen ei ole totta. Viran elämä on ihan jees. Ei sinällään mitään outouksia. Ihmetyksiä kyllä. Parisuhteesta siitä puhutaan paljon tai kysytään meiltä paljon, koska me ollaan asuttu 7 vuotta näin lähekkäin. Joka päivä pieni koppi, 6 metriä, 1,8. Ei ole enää vierekkäin vaan toisella puolella pöytää, mutta parisuhde on kukoistanut. Joo, kyllä voi sanoa näin. Et monesti saadaan niitä kommentteja, että olisi ihanaa, mutta en mä kyllä oman puolison haluaisi asua autossa. Mutta me halutaan. Ei ole mitään ongelmia. Tämä oli ihan mukavaa. Tavallaan 2 introverttia asuu autossa toistensa läheisyydessä joka hetki. Mutta me pystytään sillain kääntämään toisen läsnäolo pois päästä ja sitten tämä, mikä tämä nyt on, pohjapiirrosta saa tuossa aika kiva, että mä tykkään sitten hengailla tuolla sänkyosastolla ja kuunnella jotain äänikirjaa tai lukea, että ollaan netissä ja sitten Joni hengaa tässä meidän loungein puolella. Että tavallaan saadaan me kyllähän tälleen niin omat huoneet kyllä. Niin.
Mutta tosiaan se taito, että osaa niinku laittaa offille kaikki ympäristön, niin se on ihan Kyllä. toimiva. Se toimii myös työelämässä hyvin, kun haluaa keskittyä. Ja kyllähän tässä tavallaan pitää myös olla paras ystävä. Joo. Ei riitä, että sä oot sun rakastajan kanssa lähet ensireissulle pakuun ja muutatte siihen seuraavaksi 3 vuodeksi. Luultavasti tulee jotain kismaa, tai jos on tosi sellainen niinku Kiihkeä suhde. Kiihkeä suhde, niin kuin puhutaan. Voi olla, että asiat kyllä sitten Vähän eskaloituu. Tässä ei tavallaan mitään asioita ei voi padota. Se on ihan totta. Että tavallaan kaikki on avoimena kirjana toiselle tässä, kun ollaan näin lähekkäin. Ja siinä on oikeastaan mahdotonta mitään tavallaan peittää. Joo. Jos sä oot asunnossa, niin sä voit mennä toiseen huoneeseen ja sitten voit kiukutella siellä yksinässä ja mennä takaisin olohuoneeseen ja hymyillä. Mutta tässä on se tetille, Sara, onko mikään ongelma? Joo, se on kyllä ihan totta. Ei pysty peittelemään. Mutta parisuhde toimii hyvin, hienosti. Meillä on tavallaan yhteisiä intohimoja ja harrastuksia, mutta on myöskin paljon omia juttuja, mitä halutaan tehdä. Ja Joni on mun paras kaveri, niin mä haluan olla hänen kanssaan mahdollisimman paljon. Tälleen se niin kuin onnistuu ja mä en ikinä halua pyytää anteeksi sitä, että mä haluan olla mun miehen kanssa paljon. Koska hän on ihminen, jota mä rakastan yli kaiken, niin miksi mä en olisi hänen kanssa? Niinpä. Mutta minkälaiselle ihmiselle yleisesti tämä sitten niinku elämäntyyli, minkälaiselle ihmiselle voisi suositella tätä näin? Niin kyllä pitää aika itsenäinen olla. Eikä asunnossa sä voit oikeasti, jos sä oot vuokralla, sä voit ottaa vuokraantajalle, jos on mitään ongelmia. Jos sun vesi loppuu, niin sitten sä voit vaan soittaa vuokraantajalle. Sama homma, jos oot omistusasunnossa, sä voit soittaa isännöitsijälle tai huoltoyhtiöön, ne hoitaa kaiken. Sun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Omakotitalossa se pitää olla vähän niin kuin samanlainen kuin omakotitalousasunnon. Sun pitää olla se itsenäinen hoitaa hommat. Kyllä. Mutta sielläkin omakotitalossa yleensä kaikki on automatisoituja. Veden tulo, sähkön tulo ja muuta, että tässä vielä joutuu niinku vielä enemmän ottaa koppia elämän perustarpeista, jotta saa ne tyydytettyä. Kyllä. Ja jos sulla vaikka katto vuotaa, niin kyllähän sun täytyy se heti korjata. Et se voi ruveta jotain kattokorjaamaan alkaa kilpailuttamaan. Että tämmöistä pientä toimeliaisuutta. Ja kyllä mä sanoin, että kaikki ihmiset, ketkä me ollaan tavattu, ketkä asuu tälleen vaihtoehtoisissa asumismuodoissa, niin he on just hyvin itsenäisiä ja ehkä tämmöisiä just, että uskaltaa toteuttaa omia haaveita ja rohkeita ja vähän semmoisia oman tiensä kulkijoita, mutta aika vähän kuitenkaan tämmöisiä hyvin erikoisia jotain taiteilijasieluja, kun ekana tulee varmaan mieleen se, että pitää olla joku tosi erikoinen, että miksi tämmöinen normitavis toimistotäti ei voisi asua autossa. Että kyllä suurin osa ihmisistä on ihan kyllä, tavallisia. Ja esimerkiksi meillä oli miitti tuossa Espanjassa, niin siellä oli varmaan 15 henkilöä, niistä 7 oli yrittäjiä. Ja tavallaan ja loput korkeakoulutettuja. Niin, että kyllä tämä vaatii suunnitelmaisuutta, tämä vaatii siis, että sä osaat tehdä asioita ja osaat ajatella asioita, joten tavallaan se normaali ihminen pystyy elämään tältä. Vaikka se sanoisi ennakkoon, että en pysty, emme voi kuvitellakaan asua niin noin Totta kai, jos olet asunut 20 vuotta isossa 204-neliöisessä omakotitalossa, niin pakuun muutto voi olla aika kauhistus, mutta ei se lopulta niin iso askel ole, kuin se porukka luulee. Ja tärkein asia siellä taustalla mun mielestä on se oma halu, koska se kantaa niin pitkälle, että sä kyllä keksit kaikkia keinoja ja sun ei tarvitse olla teknisesti kauhean lahjakas kuitenkaan, kun sit löytyy apua ja sä löydät apua tuolta tien päältä ja se on hirveän tärkeä kyky myös uskaltaa niin kuin, ottaa vastaan sitä apua. Eli kaikki kyllä järjestyy, että semmoinen vähän turhaa murehtiminen on hurjaa. Ja kun auto levii johonkin, niin se tuntuu sillä hetkellä vähän maailman lopulta, mutta se ei kuitenkaan esimerkiksi vene. Vene saattaa kaatua tai sä kuolet ja hukut sinne, mutta auto vaan levii johonkin tien laitaan. Että se ei ole maailman loppu. Mutta 7 vuotta meidän asuntoelämisestä on takana. Siellä 7 vuotta sitten todella kaukaisia muistoja asunnossa asumisesta, mutta
mitä tässä nyt jäänyt kaipaamaan, niin on ollut uuni. Niin, tämä on kyllä niin korni juttu. Oikeasti me ei kaivata asunnosta mitään muuta kuin uunia. Ja se on nyt hyvä, koska me tällä hetkelläkin haussitetaan Ranskassa. Meillä on täällä talo, missä me ollaan. Missä on uuni. Missä on uuni. Ja meillä on tehty joka toinen päivä vähintään uuniruokia, jolloin me saadaan tavallaan tämä uuniruokien kiintiön täyteen aina tässä haussittien aikana. Ja sitten me voidaan jatkaa taas sitten muiden ruokien tekemissä pannulla ja grillillä. Joo. Ja ehkä joku saattaa ajatella, että no miksi te sitten haussittaatte ja sitten tykkäätte sitten asua siellä autossa. Niin joo, kyllä me voidaan asua asunnossa, ja kunhan meidän ei tarvitse maksaa siitä, niin tämä on niin hyvä diili. Se on tärkeä. Joo. Ei tarvitse maksaa. Koska... Hyvä netti ja hyvä uuni, niin me ollaan onnellisia. Yksi juttu muuten nyt tuli mieleen tuosta netistä, että netti on sellainen asia, mikä on ehkä vähän, mä en tiedä, että riippuuko se välttämättä tästä autoasumista, vaan ylipäätään se Suomen ulkopuolella olemisesta. Että on välillä vähän vaikeaa löytää hyvää, nopeata wifiä, ja varsinkin kun me tykätään olla luonnossa ja vähän semmoisissa syrjäisissä paikoissa, mutta kaikissa kaupungeissa löytyy hyvät netit ja koko aika paranee kaikki yhteydet sun muut, mutta... Joo, verrattuna Suomeen, kun ollaan totuttu Suomen hyviin nettiyhteyksiin, keskellä ei mitään. Kansallispuistossakin 4G-yhteys toimii mainiosti ja voit skypettää ja muuta, mutta Euroopassa se ei ole samalla tasolla. Valitettavasti. Et se on hyvä ottaa myös huomioon, jos haaveilee jostain tämmöistä digitaalinomadiusta. Että sä et voi tehdä niitä Zoom-kooleja tai Skype-neuvotteluita missään keskellä luontoa, että sun pitää sitten mennä kaupunkiin parkkiin työpäivän ajaksi. 7 vuotta on asuttu autossa. Mitäs sitten autossa asumisen jälkeen? Onko elämää autossa asumisen jälkeen? Tällä hetkellä meillä varmaan on tämmöinen naivi haave, että me kyllä matkustetaan niin pitkään tässä. Että tavallaan sellaista tilannetta ei varmaan aika lähitulevaisuudessa ole, että me nähdään, että me ei edes muuttaisi pois autosta. Kyllä. Ja mehän tullaan vanhemmaksi ja vanhemmaksi. Ja viisaammaksi. Kyllä. Mutta me ollaan ollut tiepäällä nyt 2 vuotta Espanjassakin, niin 85% tiellä tai renkaiden päällä asujista on plus 70-vuotiaita eläkeläisiä. Kyllä, miettikääpä sitä. Eikä jos he pystyy, niin mekin pystytään. Se on vaan vähän hitaampaa. Kyllä. Kuin nykyään. Mutta muuten sama homma. Eikä toivottavasti asutaan sitten, kun ollaan samanikäisiä kuin kaikki muutkin ympärillä olevat. Kyllä. Et sosiaalinen media ei anna ihan totuutta näistä 20-vuotiaista #vanlife. Joo, niitä näkyy ehkä se, että surffirannoissa on muut, mutta suuri osa niistä nuoristakin pitää välivuotta, että opiskelu- ja töitten lomassa ja sitten haluaa perustaa perheen sun muuta, mutta ei autossa asu kyllä nuoria kauhean paljon. Mutta hyvä meille. Kyllä. Jos tämä autossa asuminen jossain vaiheessa päättyy, niin varmaan jotain omavaraishommia. Se on semmoinen unelma kanssa. Se olisi aika luonnollinen siirtymä myös. Kyllä. Että tavallaan autosta johonkin, missä ikinä pystyy kasvattamaan jotakin. Kyllä. Ja kyllä. Ja koska elämme vapaassa maailmassa, voimme tehdä sen missä haluamme. Sen takia on ihan hyvä olla tavallaan tässä matkankin päällä, niin vähän silmät auki, missä haluaisi asua ja missä ei, missä nimessään asua. Esimerkiksi me ollaan Ranskan Dordogne maaseudulla, en haluaisi missään tapauksessa asua täällä. Täällä on kaunista, täällä on tosi lämpimiä päiviä. Täällä on hyvää ruokaa, hyviä juustoja, täällä on mahtavia maisemia. Mutta ei ole meidän paikka. Täällä on hirveästi ötököitä, täällä ei ole kunnon talvea, täällä on hirveän synkkää, märkää, kosteita. Kesät on erittäin kuumia, plus 40 kosteita. 2 isoa jokea tuossa vieressä menee. Täällä kaikki kasvaa älyttömän nopeasti, muun muassa peruna, mutta myöskin vieressä kasvaa kaikki muut rikkaruohot. Joten, ja paljon on tuholaisia. Ja tuholaisia on paljon. Miettiä, että onko luomukasvatus kauhean helppoa tämmöisessä pesässä, mutta kiva kokemus siis kokemuksena. Ja näin me opimme, että tänne me haluamme muuttaa, mutta ehkä tulevaisuudessa vaikka Espanjan pohjoisosassa oleviin vuoristoalueisiin. Kyllä. Joo, Etelä-Espanja ei. Liian kuivaa, kuumaa meillä. Kyllä.
sitten on Kroatia, Bulgaria, Romania. Suomi olisi musta kiva, mutta katsotaan nyt vähän se. Se on niin aika kallista. Se on niin kallis kyllä. Nyt kun on tottunut asumaan Espanjassa, missä kaikki on 30% halvempaa tai enemmän, niin Se on Suomen palaaminen on ison kynnyksen takana. Joo. Ja jotenkin kun me ollaan totuttu, kun me ollaan nyt eletty tässä useampi vuosia, meillä ei oikeasti mene rahaa mihinkään muuhun kuin ruokaa ja auton johonkin kuluihin. No okei, jos joku paita hajoaa, niin sitten pitää ostaa uusi. Mutta me ei ikinä shoppailla, kun eihän meillä ole tilaa. Mihin me täällä laitettaisiin tavaroita? Niin se on kyllä kauhea kynnys sitten ruveta maksaa samallisesta jutuista, mutta enemmän. Palataanko vielä vähän raha- ja finanssiasioihin? Että mitä tämä autossa eläminen kustantaa? No, lähdetään aluksi luvuista. Se on muuten mukavaa. No niin, Me keskimäärin viime 7 vuoden aikana olemme käyttäneet rahaa noin 1300 euroa kuukaudessa. Kahdelta ihmiseltä se sisältää siis sekä auton kulut, matkan kulut, elämisen kulut, kaikki huvit, Kaikki. haaveet. Ja matkustaminen noin 1200-1150 siinä Joo. paikkeilla. Me eletään pienellä budjetilla, me ostetaan kaupasta oikeastaan mitä tahansa ruokaa me halutaan, mutta me kokataan kaikki ruuat. Tää meidän pikkukeittiössä me tosi harvoin käydään ravintolassa, joskus silloin tällöin kyllä, jos on joku spesiaali päivä tai tuntuu siltä, niin sitten käydään ravintolassa, mutta toi kotona kokkailu on kyllä semmoinen suuri säästö, että ruokakuluthan meillä on kaikkein isoimmat. Ja sitten toisiksi isoin kulu on Auto ja polttoaine, kyllä. Vakuutukset, polttoaineet, auton huollot. Auto alkaa olemaan 7 ja 8 vuotta vanha, niin alkaa jo rahareikä. rahareikä alkaa menemään sinnekin, mutta ei edelläänkään. Jos maksetaan 1000 euron auton huolto tai korjaus, niin se on se sama vuokra, mikä olisi siellä Helsingissä. Se on ihan totta. Meillä on budjetti tuohon meidän dieseliin 150 kuukaudessa, että se on kyllä aika vähän, mutta me matkustetaan hyvin hitaasti ja liikutaan vähän, että sitten tässä autossa asuminen hyvin puolihan on ne, että sä pystyt itse määrittämään se, että kuinka nopeasti sä matkustat ja mitä sä ruokaa syöt sun muut. Siis tää on tosi kiva senkin takia, että sä oikeasti voit vaikuttaa niihin kuluihin. Vaikka ne kulut on tosi pienet silläkin, niin voit pienentää omilla valinnoillasi. Ja näinhän me tehdään, me ollaan aika tämmöisiä, en halua sanoa nuukia, vaan mitäs taloudellisia, koska sitten kun me kilpailutetaan nämä meidän kaikki nettiliittymät ja vakuutukset, niin meillä jää sitten sitä rahaa niistä, niin sitten me käytetään se raha semmoisiin asioihin, mitä me halutaan. Eli kyllä me tehdään välillä turistijuttuja ja maksetaan sisäänpääsylippuja. Käytiin Pariisin Disneylandissa, mikä oli aika kallis. Saatiin puoleen hintaan liput, niin päästiin sinne ja ei me olla koettu, että me jäädään pois mistään, mitä me haluttaisiin. Että me pystytään kyllä elämään ihan meidän unelma-elämää joka päivä. Kyllä. Ja tämä on tosiaan siitä hyvä, että kun on aikaa, niin ei tarvitse käyttää rahaa. Hyvänä esimerkkinä, jos sulla on kuukauden kesäloma, ja sä haluat olla 3 kuukautta Espanjassa, ja sulla on kuukauden kesäloma. Sulla menee 3 vuotta, kun sä oot siellä 3 kuukautta Espanjassa. Sä joudut ajamaan joka kesä sinne Espanjaan ja takaisin. Se on sellainen 9000 kilometriä. Me voidaan olla suoraan 3 vuotta Espanjassa putkeen, ja me ei tarvitse ikinä käydä Suomessa, jolloin me säästetään 9000 kilometriä. Plus kaikki muut kulut siihen päälle. Joten tavallaan, ja nyt esimerkiksi me mennään lautalla Suomeen, Saksasta, mutta koska me voidaan päättää kuukausi, päivä, milloin me mennään sinne, meillä ei ole mitään aikataulua, niin me otetaan se halvin päivä, milloin me saatiin tarjouksessa -60% lauttamaksusta. Mikä tulee edullisemmaksi kuin se, että me oikeasti ajettaisiin omalla autolla, mikä on ihan hullua. Mutta näin se vaan menee. Eli periaatteessa tämä aika on meidän suurin assetti, ei suinkaan raha. Kun moni ajattelee, että pitää olla paljon rahaa, että pystyy näin tekemään, niin se ei ole kyllä totta. Sulla täytyy olla aikaa. Meillä oli sellainen vuoden reissu 4 vuotta sitten, vai 5 vuotta sitten Euroopassa. Niin me ajettiin yli 35 000 kilometriä vuoden aikana. Ja nyt me ollaan, silloin meillä oli kiire vuoden aikana. Koska me lähdettiin töistä ja meillä oli vuosi aikaa ja haluttiin palata takaisin töihin, niin totta kai me haluttiin nähdä ja kokea mahdollisimman paljon, niin silloin niitä kilsoja tietenkin tulee. Ja se oli aika kallista. Kyllä. Mutta nyt kun meillä on aikaa, niin me ollaan ajettu 14 000 kilometriä vuodessa. Se on aika yli puolet vähemmän. Kyllä. Ja
käynnissä ollaan kyllä koettu aika lähes saman verran. Joo. Ehkä vähän vähemmän ja hitaammalla tahdilla, mutta kumminkin. Joo. Mutta tässä oli meidän eka Paku-podcast. Käytiin asioita läpi, mitkä on sydämellä ja uusi konsepti 7 vuoden pakuulun jälkeen ja sen Tämmönen kunniaksi. Juhlajakso, me ollaan yleensä tehty joka vuosi joku tämmöinen pakuelämisjuttu. Ja yleensä me tehdään näitä YouTube-videoita niin englanniksi, mutta nyt ajateltiin, että olisi kiva puhua väliin suomeakin. Ja sitten tuli tämmöinen. Mutta joo, tosi kiva, jos jaksoit kuunnella ihan loppuun asti näitä höpinöitä. Tämä on kyllä vähän tämmöinen ikuisuusaihe, mistä me jaksetaan kyllä puhua ja toistella samoja asioita. Mutta seuratko meidän kanavaa, sieltä tulee about kerrallaan viikon välein tulee päivityksiä, mitä ollaan tehty sitten viikon aikana, missä ollaan oltu yötä ja mitä ollaan tehty. Ja jatkossakin samaan tahtiin jaetaan elämäämme. Kyllä. Tosi kiva, että reissaat meidän mukana. Jes, hyvää kevättä kaikille. Oikein hyvää kevättä. Moi moi! Moikka!